No niin, moi. Mä oon Ville Galle ja me tultiin ton Mikko Leppilammen kanssa tänne vähän kokeilemaan meidän lätkätaitoja. Mennään vetelee tuohon vähän rankkareita ja luistellaan varmaan kilpaakin. Sanoisin, että Ville Gallen vahvuuksiin kuuluu tuo luistelu. Se on aika nopeaa, se on sähäkkää tämmöisessä telitilanteessa. Mutta sitten jos mietitään tämmöistä kilpailua, että pitää koko kierros vetää ja jaksaa painaa ja reisissä rupeaa vähän niin kuin hapot nousee, niin se ikuinen levyttäminen siellä studiossa, niin se ei ainakaan auta asiaa. Mä luulen, että siinä vaiheessa mä vein. Musta tuntuu, kun me ollaan Mikon kanssa tässä aikaisemmin käyty jäällä, että se tulee olemaan ainakin tuossa nopeuskilpailussa mua paljon nopeammin. Mutta sitten kun aletaan tuota kiekkoa ottaa lapaa, niin se on meikäläisen heiniä kyllä. En tiedä, mitä noissa rankkareissa on aina vähän arpaa, kun meillä on niin kovat veskarit täällä nykyään. Niin miten se menee sisään? Kuulkaa jätket, Ville Galle, sä olet oileet, sillä on hyvät veskarit nyt. Villellä on aika nopeat kädet kyllä. Se on vähän silleen, että miten se kiekko sattuu pysyä mukana, niin siitä se riippuu. Mutta että yksi pieni pulma siinä on, että mitä mä oon huomannut. Se saattaa pelaa veskari hienosti veke. Se on vetänyt coast to coast koko kentän läpi ja maalivahti veke. Ihan avoin paikka ja sitten tulee pieni ylimielisyys. Se haluaa vielä sen nätin lopetuksen ja jonkun ristikon kautta tai ihan ylös kattoa heittää tai niin, että juomapullo lentää. Niin siinä vaiheessa aina sattuu jotain ja kiekko pyörähtää lavan yli ja game over. Se on pirun kova sähisee tuo jäällä ja niin kuin kova menemään. Että se menee vaikka pleksistä läpi väliin tuo jäällä. Mut kävi miten kävi, niin hyvä homma tässä on se, että me saadaan ehkä näkyvyyttä tuolle pukiklassikolle. Siellä tehdään hyvää kimpassa uuden lastensairaalan hyväksi. 21. joulukuuta Helsingin jäähallissa kannattaa olla paikalla. Siellä ei pelkästään me kaksi veivailla, vaan siellä on paljon muitakin. Ihan koviakin pelaajia. Niin kuin ihan oikeat pelaajia. Eli tälleen jääkiekkoilijat venyttelee. Laittaa tosta nivuset vähän tolleen avoimeksi. Te tiedätte kaikki tän asennon. Okei. Niin ensimmäinen laji on luistelu. All Stars-peleistä tuttu tapa, eli molemmat lähtee punaiselta eri suuntiin. Kokonainen kierros ja kumpi ylittää oman viivansa ensin voittaa. Yksinkertaista. Let's go, man! Tehdään. Let's do it! Let's do this, man! Te varmaan kaikki näette, että tämä tanssiopettaja kusetti. Otti varas lähde. Okei, luistelukisa takana. Seuraavaksi Ari Rankki. Ari Rankit. Rank Arit. Rank Arit. Tämä ei varmaan mitään esittelyä kaipaa. Sudden death. Yhdestä poikki. Kiemo maalissa. Tämä harja. Come on. Coachi luottaa mitä mä teen. Rankkarissa pitää aina päättää etukäteen. Totta. Siinä on hyvä riimi sulle. Pankaa mieleen. Coachi tietää mitä. Coachi luottaa mitä mä teen. Rankkarissa pitää päättää aina etukäteen. Käteen. Mutta älä häpeä vaikka ei mene. Pää vai kiinni? Noni, kiemo, boy! I'm coming! Onko? Ei ole! Ei ole! No goal! No goal! Janne Kiema, Pietarin kadun Oilers! No passa Mikko sisään, teillä on kumminkin joku diili. Valmis. Tää on aina junnuille tämmöstä. Come on Mikko, kyllä se menee, kyllä se menee! Ei! Ei, kun oli huono. Tässä lauletaan huomenkin vielä. Second round. Okei. Okay. Oi, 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 oi.
Kysyttävä. 1-0. Tasoittava. Nyt sulla on paineet, veli. Come on. Joo! Toi on Barkovin iso Barkovit. Come on! Pakko varmaan munkin laukka. Kiama, ota jotain hei. Jokainen menee. Koko ajan soi. Meni se sieltä! Meni ne puikat! Vittu millä joulua! Lähellä, lähellä käy. Tässä joutuu duunaa koko ajan. Ei mene. Ei! Jee. Aivan kappelle. Vähän kävi ylimieliseksi. Yritti nostaa nätisti ylös ja pyörähti lavan yli. Joo, no Tessa vaan. Ratkaisuavaimet. Kiama! Hoidattaa! Se on sun! Joo! Näin! Miten se menee? Mihin se lähtee? Puhu tuohon mun mikkiin. Mä voin paljastaa sen verran, että ollaan hyvällä asialla. Silloin 20 sekapäivä Mikko otti vähän pientä ennakkoa. Se hoiti 100 eli lippua. Se on ykköskentässä, mä oon nelosessa. No näinkin, mutta taas. Ostamalla 100 lippua saattaa voittaa rankkiksi. Oikeesti. No, ihan perushomma. Me saatiin hokikornerit mahdollisuus laukaa tommoseen oikeeseen lämäritutkaan. Nyt lähdetään kattoo. Harmi, että mulla on vaan tämmönen väärä maila, tämmönen letku ja väärä lapa ja kaikkea, mutta vaikka siinä mun oma nimi näkyy olevakin, mutta oma vika. Tää ei ole oma köli ja kaikki, mutta tää on ihan epistä. Good luck. All right. Katsotaan eka. Ei riitä tehot tutkassa. Arvioisin 120 mailia. 128 mailia tunne. Ei jota. Nythän se meni ihan kohti. 117 oli tää Mikko Leppilammen tunnossa. Ei se saa. Ei se ota. Aatellaan, että siinä on niinku nyt tullut muutama semmonen, että nyt vielä yksi kova. Nyt kaikki peli. Nyt Koma vielä vai. Yksi kova, Mr. Lova Lova. Mr. Lova Lova. Joo, 7-2, ihan eikä ok. Eikä mitään on. Nyt se antoi, mikä laite. Joo, Sepo 2, ihan hyvä, joo, mun vuoro, kiitos. Saa vetää täysin, jos haluu. Metsä maski. Paljon? I'm out! No niin. Nyt katsotaan, jos se tulisi vielä se lukemakin sattumalta. Yksi, kaksi, kahdeksan. Mitä se tarkoittaa? Mut näkyyhän se siellä, että se tuli sen luku. Näit. Mä näytän teille, tiiätsä, tää kaukalossa ei ole koskaan liikaa aikaa. Joten mä näytän, miten nämä kiekot pitää toimittaa tonne maalille. Siinä on yleensä niinku sekunti aikaa, kun sä oot viivalla. Siellä on sit niitä pointteja, mihin pitää osua. Toivottavasti mekin osutaan. Yksi. Oho!
Putos. No, mitä? 2. Ja se putosi yksi kokonaan, niin eiköhän se ole siinä. Mä haluan kiittää tästä kilpailusta. Mikko oli tänään parempi. Mä oon tottunut siihen joka jäällä. Sille ei voi mitään. Tulkaa 21.12. Pukkiklassikkoon, Stadionhalliin, tsekkaa. Mä lupaan olla siellä parempi.